Tämä Suomea kierrellyt italialainen positiivari komeinen soittiminen on jäänyt tuntemattomaksi. Kuva on kesältä 1902. Positiivi saattoi olla vaikka ranskalainen, saksalainen, italialainen tai tsekkiläinen soitin. Pieni laatikko positiivin päällä on onnenlehtiä varten. Apinaa tai häkkilintua tällä soittajalla ei ole. Näin juuri kiertelevä positiivari esiintyi. He ilmestyivät jostakin, nostivat positiivin selästään, asettivat sen puisen tukijalan varaan, tukivat vielä remmillä olalleen ja ryhtyivät kiertämään kampia. Kun vasen käsi jäi vapaaksi, sillä saattoi vaikka pitää apinan vitjaa tai myydä onnenlehtiä. Tuon tuntemattoman positiivarin kuvausaika Suomessa oli oikea positiivareiden kulta-aikaa. Joka vuosi voi sanoa, että maata kierteli vähintään kymmenittäin positiivareita. Kun suomalaisten positiivareiden yhdistys selvitteli kotimaista positiivarihistoriaa, niin eri lähteistä löysimme nimeltä noin 600 positiivaria ja heistä valtaosa oli italialaisia. Voi sanoa, että tuohon aikaan positiivin soitto oli Suomessa oikea kansan musiikkia ja kansan kulttuuria. Eihän rahvalla siihen aikaan oikeastaan ollut muuta kuin musiikkia kuunneltavana kuin virveisuuta tai kyläpelimannin soittoa tai piirileikkilauluja. Aikanaan positiivarit toivat tullessaan populaarimusiikin uutuudet. Tavallinen kansa ei ollut päässyt kuulemaan musiikkia, mitä positiivarit loihtivat laatikoistaan. Marsseja, etelä- ja keski-eurooppalaisia kansanlauluja, oopperoiden alkusoittoja ja tunnettuja aarioita, operettisävelmiä, valsseja ja polkkia, joskus aikansa uusinta musiikkia. Osa piti kuulemastaan, osa ei. Positiivi on aina jakanutkin kansaa. Mutta soitetut kappaleet olivat vain pieni osa positiivarikulttuuria. Jo pelkkä positiivarin saapuminen oli tervetullut tilaisuus hetkeksi irtautua arkisesta aherruksesta, tuulahdus aivan toisesta maailmasta. Vallankin lapset olivat positiivarin saapumisesta aina innoissaan. Tavallisesti positiivari vetikin maaseudun kylissä tai kaupunkien korttelissa perässään melkoista lapsilaumaa. Positiivarilla oli soittokoneen lisäksi muitakin valtteja, kuten eksoottinen ulkomainen olemus, yleisiä taidollaan hämmästyttänyt opetettu eläin, kuten juuri apina, sekä itse kunkin kohtalon kertovat onnenlehdet. Suomessa onnenlehdet olivat aivan oleellinen osa positiivarikulttuuria ja positiivarin vetovoimaa ja myöskin tienistiä. Niitä kun myytiin, niin niistä saatiin ehkä pääosa tuloista. Ne ovat tuollaisia pieniä lemmen, onnen, oikean elämänkumppanin ja elämänkulun ennustuksia. Onnenlehdet tulivat Suomeen alun perin Italiasta. Niitä ilmestyi markkinoille 1800-luvun jälkipuoliskolla. Ja etenkin markkinoilla oli ihan oleellista aina ostaa positiivarilta onnenlehti vallankin pojan tyttöystävällensä. Niistä olivat erityisen kiinnostuneita juuri tytöt ja naimattomat naiset. Markkinat olivat muutenkin positiivarille vuoden kohokohti ja siellä markka ja penni irtosivat. Ja juuri markkinoiden aikataulujen mukaan nuo positiivarien kulkureititkin aika paljon määrittyivät. Apina on muistetuin positiivarin kumppani. Lorukin elää monina muunnoksina edelleen. Marakatti punatakki positiivin päällä ain hyppii ja tanssii joka säällä, tai marakatti punatakki positiivin päällä äijä veivas veivistä hihna olka päällä. Toki oli muitakin kuten opetetut linnut. Apurin tehtävä oli valita onnenlehden nostajalle juuri hänen kohtalonsa, ja tässä ne olivatkin taitavia. Erehtymättä apina tai lintu antoi naiselle naisen onnenlehden miehelle miehen. Apina kävi myös keräämässä maasta soittolantteja. Eläinapureista ja positiivin apinoista muistona ovat vielä nämä pehmolelut. Niitä kantaa jokainen positiivari mukanaan. Positiivin soittajien ammattikunta syntyi 1600-1700-lukujen vaihteessa kannettavien positiivien kehittymisen myötä. Pieni mekaaninen urkusoitin lähti kiertämään ja valloittamaan maailmaa. Veivin vääntäjät tienasivat roposensa siellä, missä ihmisiä vain oli koolla, usein erilaisten temppujen tekijöiden, eläinnäytösten, kuvien näyttäjien tai nukkeesitysten kumppaneina. Ensimmäinen Suomeen ehtinyt nimeltä tiedetty positiivari oli italialainen Angelo Penalia, joka kierteli etelärannikkoa 1770-luvulla.
Ensimmäinen laaja italialaissoittajien aalto rantautui Suomeen 1840-luvulla ja köyhyyttä paineita italialaisia riittikin sitten satamäärin. Joukossa oli toki jokunen venäläinen, saksalainen, ruotsalainen, unkarilainen, jopa niinkin kaukaisia kuin Persian alamaisia. Positiivin kulta-aika olivat juuri 1800-luvun ja 1900-luvun alku. Positiivarit kolusivat tuohon aikaan maan joka kolkan pohjoista Lappia myöten. Ensimmäisen maailmansodan katkoksen jälkeen soitin koki vielä iloiseksi sanotulla 1920-luvulla renessanssin, kunnes radiogrammofoni, harmonikan yleistyminen ja muu musiikkitarjonta haihduttivat veivikoneelta sen vetovoiman. Vielä suuren laman aikana ja sotavuosiin saakka positiivi toki soi etenkin markkinoilla. Nyt soittajat olivat hengenpitimikseen suomalaisia, jotka saivat soittolupia sosiaalisin ja terveydellisin syin. Täältä periytyy mielikuva sokeasta positiivin soittajasta. Millainen kapine on positiivarin veivattava säveliä suoltava laatikko? Rakenne on pysynyt melko samana useamman vuosisadan. Laitteessa on ilmapalkeet, painetta tasaava ilmalaatikko, mekanismi, joka saa kunkin äänen soimaan omalla ajallaan, sekä pienten urkujen kaltainen pillistö. Lähes aina positiivi on joko puuintarsioin tai maalaamalla koristeltu näyttäväksi. Aluksi musiikki oli tallennettu puiseen lierioon naputeltuina metallipiikkeinä tai siltoina. Vivuston avulla kukin piikki sai tietyn pillin venttiilin avautumaan ja pillin soimaan. Kammella soittaja pumppasi palkeista ilmaa ja pyöritti soittotelaa. 1800-luvulla yleistyivät reitettyä pahvikirjaa lukevat mekaaniset soittimet ja 1900-luvun alusta yleistyivät paperirullaa lukevat pneumaattiset soittimet. Positiivaria voi kuvata populaarikulttuurin klassiseksi hahmoksi, usein karikatyyrin omaiseksikin. Nykyään on enää vaikea hahmottaa, miten positiivari oli osa arkista puutalokaupunkien elämää ja maaseudullakin vuotuinen vieras, usein keväällä saapuessaan odotettu kesäkauden tuoja. Tatu Pekkarisen Amerikassa levyttämä positiivari veisu Suomesta hyödynsi muun kulttuurin ohella tätä hahmoa. Tämä positiivi ei ole Roomasta, tämä vetty on pakkiloodasta. Kyllä tästä lähtee ääniä, jotka kuuluvat ympärilläniä. Useimmiten positiivari oli pihoille tervetullut keveä, etelän tuulahdus ja arjen katkaisija. Positiivari oli jännittävä yhdistelmä vapauden romantiikkaa ja nuhjuisuutta. Romantiikan takana oli pakon sanelemaa siirtolaisuutta, raskasta kiertämistä, maantieelämää ja niukan elannon kokoon raapimista. Pahimmillaan ajan ihmiskauppa. Parhaimmillaan positiivari saattoi päästä ihan työmiehen palkoille ja lähettää rahaa kotimaassa odottavalle perheelle. Osa italialaisista palasi lopulta kotimaahansa, osa täällä olleista löysi suomalaisen vaimon, vakiintui ja vaihtoi ammattia, osa menehtyikin matkallaan. Suomalaispositiivarit taas pistivät pillit pussiin sosiaaliturvan parantuessa positiivarin saatua kerjäläisen leiman ja soittolupien mennessä kiven alle. Positiivi lähes vaikeni muutamaksi kymmeneksi vuodeksi, kunnes 1970-80-luvulla uuden ajan pioneerit löysivät uudelleen nostalgiaksi muuttuneen perinteen. He taistelivat viranomaisten kanssa soittoluvista, kunnes katusoitto vapautui ja veivikone saattoi vapaasti palata toreille ja tapahtumiin. Nykysoittaja ei enää veivaa hengenpitimikseen, vaan on hankkinut kalliin soittimen huvittaakseen itseään ja muita. Perinnettä pitää yllä pieni joukko harrastajia, useimmat Suomen positiivarityhdistyksen jäseniä sekä maan laajin mekaanisten soitinten kokoelma Mekaanisen musiikin museon Varkaudessa. Keski-Euroopassa perinne suorastaan kukoistaa. Positiivi on osoittautunut liian sitkeähenkiseksi kuollakseen pois. Edelleen kampi pyörii ja soitto soi.